Katri Helena täällä vieraana. Ja kysyn nyt tästä kiltteydestä tai puhtoisuuden imagosta, mikä sulla on ollut koko urasi aikana. Vaalea tukka, siniset silmät ja tämmöinen viaton puhdas imago. Ja oot myös kertonut, että sut on lapsuuskodissa myös kiltiksi tytöksi kasvatettu ja tottelevaiseksi. Mutta onko missään vaiheessa nyt jälkiviisaana, kun katsot uraasi tai elämääsi, että tulee semmoinen mieleen, että olisi pitänyt olla vähän vähemmän kiltti? No nyt kun mä ajattelen tätä kokonaisuutta, niin loppujen lopuksi sieltä ei nouse semmosia. On ollut itselläni semmoinen olo, että nyt täytyisi tapahtua jotain uutta ja muuta. Mutta sitten se elämä onkin mennyt niin, että mä oon huomannut jälkeenpäin, että se oli hyvä, että se meni näin. Sitä paitsi tästä kiltteydestä, niin mä oon kokenut sen hirveän hyväksi, kun erilaisia ihmisiä kohtaa, kun on ystävällinen, vaikka joku ei oliskaan. Niin se tuottaa paljon paremman lopputuloksen, kun on itse ystävällinen. Siinä on tavallaan niin kuin voitolla silloin. Eli kiltteys toimii. Kiltteys toimii oikein hyvin. Kyllä mä oon sen verran itsepäinen, että ei mä oo päästy niin kuin ihan pyörittelemään miten tahansa. No sun äitisi hiljattain kuoli, mutta oli 102-vuotias, mikä on aivan niin kuin huippusaavutus. Mutta sä oot sanonut, että sä et itse välttämättä haluaisi niin kauan elää. Miksi ihmeessä? No sen vuoksi, että kun äitiäni seurasin, oltiin hyvin lähellä toisiamme viimeiset 13 vuotta, niin hän oli välillä hyvin väsynyt elämään. Hän kolotti ja väsytti ja mie on kaiken nähnyt. Miksi mie en pääse täältä pois? Missä vaiheessa tämmöinen alkoi sitten, että oli niin väsynyt elämään? No, vaikka tytär se 100, juhlittiinhan me 100 vielä oikein hienosti, mutta sitten hän alkoi olla, hän sanoi, että hän ei enää haluaisi olla täällä. Niin. Että hän haluaisi sinne taivaaseen, missä isäkin on. Niin. No, jos sä ajattelet näin, niin kuulostaa siltä, että sä oot tosi sinut kuoleman kanssa, mikä on tietysti helppo sanoa, mutta tarkoittaa nimenomaan sitten sitä, että sulla on ilmeisesti tosi vakaa näkemys tai tuntemus siitä, että elämä ei lopu tähän, niin mistä se tulee? Se tulee siitä, että mähän oon saattanut hautaan aviomieheni, poikani, äidin ja isän ja muitakin sukulaisia. Ja silloin kun mun mies kuoli, niin mulle tapahtui jotain. Mä en käsitä mitä se on, mutta mä rupesin saamaan lohtuviestejä jostain sen ohuen verhon takaa, mikä erottaa tämän fyysisen ja henkisen, jotka oli hyviä asioita. Ja onko tämä niin luja varmuus sulla, että sä tosiaankaan pelkää kuolemaa tai et sillä tavalla työnnä sitä pois, että sä olet saanut niin kovaa näyttöä, että jotain muuta on? En mä työnnä sitä pois. Mä oon miettinyt, että jos mulle sanottaisiin nyt, että nyt sä kuolet kuukauden kuluttua, niin voisi se vähän hätkähdyttää. Mutta mä oon yli 35 vuotta näitä viestejä saanut ja se on antanut semmoista luottamusta ja turvallisuutta siihen, että jos me tämä elämä suoritetaan, en sano kilttinä, mutta hyviä asioita etupäässä ajatellen, niin me päästään hyvään jatkoon siellä. Kaikki siellä pääsee jatkoon. Kerro lyhyesti, minkälaisia ne viestit on? Kuulet sä äänen vai kirjoitat sä vai näetkö vai mikä mä kirjoitan, mä saan sana sanalta esimerkiksi semmosia, että vain rakastaen saat rakkautta, vain hyvällä saat hyvää, vain rakastaen kestät itse. No, sä oot rakkaudesta puheen ollen, sä oot kertonut, että suhde äitisi kanssa oli tosi läheinen, jopa symbioottinen, mutta yhdessä asiassa menit häntä vastaan, tai hänen neuvoaan vastaan. Hän ei koskaan hyväksynyt sun nykyistä puolisoasi, joka on hyvin paljon nuorempi, nykyinen managerisi Tommi Liimatainen. Niin nyt kuitenkin, miltä tuntuu, että oot ollut oikeassa siinä mielessä, että et seurannut hänen neuvoa tai muita, että oot käsittääkseni onnellisessa liitossa ja itse teit tästä päätöksen? Joo, mä sanoin äidille monta kertaa, että kuule, sulla on sun elämä ja mulla on mun elämä. Että me eletään tässä niin kuin hyvin lähellä, mutta meillä on molempien tehtävä omat päätöksemme. Me ei voida toisten päätöksiä tehdä omassa elämässämme. No mitäs Bertta tähän? Jos sä kaikki muut olit noudattanut, niin nyt tätä ei.
Vähän vaan, niin kyllähän vähän pullikoi vastaan, mutta sitten hän sanoi, että aikomuspaha ei kummankaan, ystävät olivat ainiaan. Meillä oli semmoinen aina, kun me oltiin vähän kinasteltu jostain. Niin. No se on hyvä sovinto. No sä oot kertonut tässä kirjassa, että sulla on ollut hyvin ristiriitainenkin suhtautuminen julkisuuteen, koska siitä on lähipiiri kärsinyt, erityisesti edesmennyt poikasi valitettavasti. Niin vieläkö koet, että julkisuus on sulle stressaavaa vai miten sä nykyään tunnet? En mä koe sitä sillä lailla. Tietysti välillä on tullut mitta täyteen, mutta sitten se on taas tasaantunut. Ja mä sanon itselleni aina, että jos mä en tätä kestä, niin voihan mä laittaa hupun päähän ja mennä vuorille. Niin. Mutta niin kauan kun mä haluan laulaa, niin kauan siinä tarvitaan julkisuutta. Niin, oot sä ollut vuorilla huppupäässä joitakin periodeita kuitenkin? Olen mä joskus ollut Lapissa, erämaassa. Kyllä. Niin. No tähteydestä vielä. Kun sä oot ollut tämmöinen megatähti, Suomessa ei monia teitä ole, niin miten sun pää on, niin kuin, miten sä sisäisesti oot oppinut elämään sen kanssa? Sä välillä oot kirjoittanut tuossa kirjassa myöskin, että sä oot ollut jopa kyllästynyt itseesi sillä tavalla, kun kyllästytään julkiksi, jotka on joka lyhtypylvässä. Niin No mä kyllästyin itseeni silloin, kun mä luin. Mulla on hirveän hyvät arkistot. Ihminen, joka on laittanut kaikki lehtijutut. Ja mä sain ne kaikki 25 isoa arkistokansioa ja selasin niitä läpi, niin mä ajattelin, että mä en kestä tätä. Nyt tulee yhtä ihmistä liikaa. Mutta siinä oli kuitenkin vuosikymmenien lehtijutut. Ei siellä mitään pahaa ollut, mutta hurja, varmaan 1000 lehtijuttua. Sä sanoit, että sulla on niin 2 ammattia, toinen on laulaja ja toinen on julkis. Ja mitä sä ajattelet nyt, kun monet haluaa somen kautta nimenomaan julkiseksi? Ei ole niin väliä, osaako sitä jotain muuta. Mutta onko julkisuus? Kannattaa kokeilla. Kyllä se Siberia opettaa. Niin. No mikä on ollut sitten vaikeinta tai mikä palkitsevinta tässä kombinaatiossa? Esiintyvä taiteilija, rakastetaan näin paljon, keikat myy loppuun vieläkin ja sitten toisaalta tämä avoimuus, että kaikki on syynätty, avioliitot ja muut. Siihenkin tottuu. Mulla oli ajatus äsken. No, mä en ole koskaan ajatellut, ottanut itseeni sitä julkisuutta, koska mulla on ollut perhe. Mä oon sanonut mun perheelle aina, että te olette pelastanut mun elämän. Jalat maassa ollut. Silloin kun lapset oli pieniä, niin pyykkiä ja ruoanlaittoa ja silloin kun keikalta tulee ja kassin panee pois, niin se maaduttaa. Ja sitten nyt tyttäret, jotka on fiksuja, niin tyttäret aina teräyttelee, että missä mennään. Niin. Kuulostaa hyvältä. Kiertue tosiaan Ilta-Katri Helenan kanssa alkaa 6.10. Porvoosta, loppuu marraskuussa sinne Jyväskylän huudeille. Mitä sen jälkeen? Onko sulla lomatiedossa tai jotain? Silloin on lomaa, kyllä. Sitten parannellaan haavoja. Niin. Kiitos oikein. Kauhean väsymys on sitten, mutta ihana tunne. Mutta sitten on joulu. Kyllä. Voi kuunnella omia joululevyjä. Joo. Kiitos oikein paljon, Katri Helena. Kiitos paljon. Nyt mennään kohti ihmeellisiä ilmiöitä. Joo.